Tallennus aloitettu. No niin, eli tässä esittelemme tänään Wellbeing Superstarsin myyntiprosessia. Erityisesti keskiössä on tuo meidän sanoma, mitä me sanotaan ja miten me esitellään Wellbeing Superstars. Mutta ennen sitä niin mietitään, mitä tapahtuu ennen tapaamista. Meillä pitää olla tavoite kirkkaana mielessä, kun me mennään siihen tapaamiseen, mitä me halutaan saavuttaa. Me ollaan lähetetty sille asiakkaalle muistutusviesti siitä tapaamisesta ja mahdollisesti myöskin kysytty siltä siinä muistutusviestissä, onko hänellä niin kuin jotain toiveita sen tapaamisen suhteen ja mitä asioita halutaan erityisesti käsiteltävän. Ja kiva olisi myöskin tietää ennen sitä tapaamista, että kuinka paljon heillä on tällä hetkellä työvoimaa siellä töissä. Linkkarikutsu on myöskin hyvä lähettää ennen sitä ensimmäistä tapaamista ja siihen pieni saate mukaan. Varsinaisesti tässä tapaamisessa niin meillä rakenne koostuu siitä, että ensin esitellään osallistujat, eli ketä tähän osallistuu. Siinä on kiva kertoa ihan muutamalla sanalla itsestä ja ehkä joku kiva taustatieto, mihin se asiakas voi sitten samaistua. Sitten puhutaan asiakkaasta, eli minkälainen se asiakkaan niin kuin organisaatio on, miten siellä töitä tehdään. Halutaan tietää haasteet henkilöstön suhteen, onko vetovoimaa, pitovoimaa, tulesongelmia, onko siellä mielenterveysongelmia ja yritetään hakea sieltä niitä tärppejä siihen meidän esitykseen. Sitten me halutaan tietää, mitä siellä on hyvinvoinnin saralla tehty aikaisemmin, eli onko siellä käytössä e-passia, onko siellä jopa tällaista strategista kokonaisvaltaista hyvinvoinnin kehittämistä ollut aikaisemmin. Ja sitten kolmantena me halutaan tietää, että miten näissä toimenpiteissä on onnistuttu, mitä hän siinä kertoo. Sen jälkeen, kun ollaan käyty kartoittavat kysymykset lävitse, niin sitten tulee se meidän oman yrityksen esittely. Antti vetää sen kohta meille. Ja sitten kun tämä on saatu pakettiin, niin lopussa yhteenveto ja se next stepin sopiminen. Eli tässä vaiheessa se tavoite kaivetaan sieltä mikä on mietitty, ja laitetaan sitten käytäntöön tässä next step-vaiheessa ja johtopäätöksissä. Sitten tapaamisen perään, niin kohteliasta on laittaa kiitosviesti siitä tapaamisesta, nostaa ehkä jotain asioita. Meillä voi olla siinä tarjous mukana, meillä ei välttämättä ole tarjousta mukana, riippuen siitä, miten se keskustelu siinä etenee. Ja sittenhän me halutaan myöskin laittaa tästä koko myyntiprosessista nämä vaiheet ylös sinne HubSpottiin, eli muistetaan ne sitten myöskin merkata. Ja muistiinpanot viedään sinne Notes-kohtaan HubSpotissa, jotta ne löytyy sitten seuraavalle myyjälle, jos he joutuu ottamaan tämän keissin tästä kuljetettavaksi. Tulikohan siinä nyt kaikki? Onko lisättävää? No ei oikeastaan, lähinnä siis mitä mulle tulee mieleen tuossa, että kunhan meillä on itsellä piirtyisi mahdollisimman kirkkaaksi mielessä, että minkä takia se asiakasyritys niin kuin meitä tarvitsisi. Mitkä heillä on ne haasteet, ja sitten just kun lähdetään pitämään sitä esitystä, niin sitten, että ne joka ikinen, sä oot kirjoittanut ylös ne 2 tai 3 tyyliin keihäänkärkeä, jonka varaan sä rakennat sitten sen sun storit, ja jotta sä varmasti puhut sit niistä asioista, mitä se asiakas on nostanut siellä esiin. Ja sitten kun käy sitä esittelyä, niin muistaa sitten mainita vaan siinä, että kun teillä on ollut esimerkiksi tämä tilanne, että olette te yrittänyt, mua ei ne lähe, niin mikäs nyt muuttuu, kun me tullaan mukaan kuvaan. Eli tavallaan sitten oikeasti tulee taklattua heidän lähtökohdistansa sitten se tarina samalla, kun sitä esittelyä pitää. Hyvä, kiitos Antti. Ja, tästä voidaan mennä sitten pidemmittä puheitta Antin Wellbeing Superstars yritysesittelyyn. Ole hyvä. No niin, kiitos. No kiitos loistavista näkökulmista ja uskoisin, että noilla haasteilla just mitä teillä on, niin kyllä mä uskoisin, että me voitaisiin olla ihan kelvollinen kumppani kyllä teille. Tosiaan Wellbeing Superstars ollaan, että me ollaan Liikkuva Suomi -tuotenimellä toimittu jo reilu 10 vuotta ja kokemusta
useimmista kymmenistä toteutuksista Suomessa ja vähän ulkomaillakin. Ja tällä hetkellä nyt sitten syksystä alkaen tullaan toimimaan Wellbeing Superstars -tuotebrändillä ja ilme näyttää tämmöiseltä. Ja missä me ollaan, niin kyllä me nähdään, että sitoutuneet työiskussa olevat ihmiset on menestyvän liiketoiminnan ydin. Eli helpostihan kun puhutaan hyvinvoinnista ja hyvinvoinnin rakentamisesta, niin lähdetään miettimään, että no mitäs kivaa se HR on meille keksinyt. Eli tavallaan, että se on jotain liiketoiminnasta turhan kaukana olevaa, vähän niin kuin höttöistä yläpilveä. Kun sitten taas mietitään, että no ihmisethän sen liiketoiminnan tekee. Eli kyllä liiketoiminnan menestyksen kannalta sillä on todellakin iso merkitys, että ketä meillä käy töissä ja missä formussa ne ihmiset käy töissä. Eli käytännössä nähdään, että kyllä jos ei liiketoiminnassa ole vielä tätä haastetta, niin tämä haaste tulee joka ikiselle liiketoiminnalle eteen. Eli tähän kyllä kannattaa panostaa ja se panostaminen tarkoittaa myöskin investoimista, että miten houkutellaan parhaat tyypit ja pidetään niistä kiinni. Eli vetovoima, pitovoima, työtyytyväisyys. Ja näistä vielä, niin kyllä toi pitovoima on sellainen, mihin kannattaisi varmasti ensin keskittyä. Eli miten sä pidät ne ihmiset, jotka on jo sinulla töissä, mahdollisimman tyytyväisenä, mahdollisimman motivoituneena. Koska me katsotaan tutkimustuloksia siitä, että kuinka moni ihminen harkitsee työpaikan vaihtamista versus että etsii aktiivisesti uutta työpaikkaa. Ne prosenttilukemat on aivan hämmentävän suuria. Ja sitten taas, että mikä teillä nyt onkaan tilanne, kertokaa siitä kohta lisää, mutta useimmilla aloilla on jo merkittäviä haasteita saada uutta osaavaa työvoimaa ja sen kustannus kasvaa koko ajan. Että saadaanko me edes ketään osaavaa tekijää ja kauanko, jos saadaan joku tekijä, joka olisi jollain tavalla olisi motivoitunut, kauanko kestää kouluttaa sitten, että hän olisi myöskin niin kuin tuottava työntekijä sitten sen liiketoiminnan rakentamisen kannalta. Ja me ollaan tosiaan työntekijäkokemuksen ja hyvinvoinnin strateginen kumppani, eli me nähdään sitä, että näitä asioita kannattaa kehittää pikkusen pidemmällä jänteellä. Ja se ei tarkoita sitä, että meihin tarvitsisi sitoutua nyt tästä iäisyyteen saakka, että kyllä meistä eroon pääsee, mutta tyypillisesti meidän sopimusrakenne on jotain toistaiseksi jatkuvaa jollain irtisanomisajalla. Totta kai me voidaan aluksi sopia joku niin kuin äärellisempikin pätkä, mutta kun nämä asiat ei muutu yhdessä yössä ja sanotaan viikossa tai parissa kuukaudessakaan, niin että se lähdetään oikeasti jalkauttamaan ja sitten niin kuin sparraamaan johtamista, tiimejä, työn tekemisen tapaa, rytmiä, mitä siellä tapahtuu ja miten niitä asioita sitten viestitään, miten HR tähän osallistuu, niin totta kai se vie oman aikansa ennen kuin me ruvetaan niitä isompia tuloksia saamaan. Mutta henkilöstöllähän pystytään kumminkin indikoimaan, kun tehdään oikeita asioita, niin ensimmäiset myönteiset reaktiot saadaan jo hyvinkin nopeasti. Eli mihin me vaikutetaan? Totta kai omaan työhön jonkun verran, että se on kuitenkin sitten niin kuin vähän henkilökohtaisempaa asiaa. Ja hirveän paljon me ei vaikuteta niin kuin yrityksen tarkoitukseen, sen olemassaolon tarkoitukseen, mutta se, että onko siellä liiketoiminnallisia edellytyksiä olla olemassa. Totta kai jos tekijät loppuu tai siellä ei ole osaavaa tekijää, niin siihenkin vaikutetaan. Mutta enemmän työntekijäkokemuksen kannalta hyvinvointi, sosiaaliset suhteet, yrityskulttuuri, työympäristö, johtaminen. Ja sanotaan, että kyllä niin kuin toi johtaminen, hyvinvointi ja sitten toi kulttuurin rakentaminen on sellaisia, mihin me erityisesti keskitytään. Ja siellä kuvassa mukanahan on myöskin työterveys- ja eläkeyhtiö ja tykypassi henkilöstöedut, jotka on niin kuin mahdollistettu. Ja se on niin kuin toinen juttu jakaa tietoa ja mahdollistaa jotain asioita, kun että me saadaan koko työporukka yhdessä kehittämään niitä asioita. Ja nämä on niitä juttuja, missä meidän muutosjohdettu konsepti on aivan erinomainen. Eli me saadaan ylimmän johdon ja lähijohdon kautta se koko organisaatiorakenne sitoutumaan siihen, että ensinnäkin me halutaan kehittää hyvinvointia ja työntekijäkokemusta, ja me sitoudutaan siihen kehitykseen. Eli joka ikinen tiimi sopii, että mitä ne tekee, ja sitten tehdään niin kuin sovitaan. Ja siinä on se niin kuin tosi iso ero siihen, että jos me mahdollistetaan, että tuossa on tykypassi, käytä jos haluat. No kyllä te tiedätte, kuinka moni sitä käyttää. Ja se, että se kaikki tehdään menestyvän liiketoiminnan rakentamisen lähtökohdasta.
Eli se, että voidaan me tehdä hyvinvointia ihan vain hyvinvoinnin näkökulmasta, se on tärkeää, mutta siinä on tosi iso riski, että se jää kuitenkin erilliseksi funktioksi siitä liiketoiminnan kehittämisestä. Ja sitten, että mitä ylemmäksi me mennään päätöksentekoprosessissa, niin sen kevyemmällä painoarvolla se asia on. Ja päätöksiä tehdään vähän niin kuin ehkä vääristäkin lähtökohdista. Suurin osa yrityksistä on tuossa näissä liikennevaloissa, että onko hyvinvointi oikeasti agendalla tuolla keltaisessa liikennevalossa, eli sitä on mahdollistettu, mutta käyttöaste on alhaisella tasolla. Ja käytännössä, vaikka olisi vähän niin kuin edistyksellisempikin yritys, niin asiakaskokemuksen esimerkiksi kehittämiseen on suunnitelmia hyvinkin paljon ja mietitään, miten tämä tuote breikkaa ja näin edespäin. Mutta kun sitten kysytään, että no onko työntekijät tärkeitä, totta kai on tärkeitä, hyvinvointi tärkeitä, no totta kai on tärkeitä. No näytäpä työntekijäkokemuksen pitkän tähtäimen suunnitelma. Mitä kaikkia teillä on, että miten te olette sen putken rakentanut? Sen jälkeen tuleekin aika hiljasta. Eli se, että mitä me tuodaan kuvaan mukaan, että me tehdään se pidemmän tähtäimen suunnitelma ja miten nämä asiat liittyy toisiinsa. Ja miten sitä lähdetään yksi askel kerrallaan sitten hyvinvoinnin johtamisen viestinnän keinoin sitten edistämään. Miten hyvinvointi ja sen kehittäminen tehdään näkyväksi. Ja miten siihen osallistetaan sitten kaikki. Eli käytännössä tuossa 30% ja 80% välillä ei oikeastaan ole yhtään mitään, koska ei semmoisia toiminteita ole. Mutta sitten kun me tullaan kuvaan mukaan, niin sitten me ollaan tuolla parhaimmillaan 100%. Koska jos se on vaikka tiimikokouksen yhtenä ranskalaisena viivana, niin kyllä siihen osallistuu ihan mielellään kaikki, kunhan se on oikein viestitty ja oikein sanotettu. Eli tavallaan tämmöisen kuvankin avulla, että jos tuossa nyt vaikka ylärivi on sitten lähijohtoa ja sitten tuolla on tiimiläisiä, niin jos siellä lähijohtaja on kiinnostunut vaikka hyvinvoinnin rakentamisesta, niin tyypillisesti tiimissäkin siellä voidaan pikkusen paremmin ja kiinnitetään huomiota, mutta sitten jos se lähijohtaja ei olekaan niin kiinnostunut itse siitä, jos se on mahdollistettu tietyllä tavalla, niin tälleenhän se usein menee. Ja sitten siellä on se 10-20, jos oikein menee hyvin 30% ihmisistä osallistumassa. Mutta mitäpä jos me saataisiinkin tavalla tai toisella sitten joka ikinen lähijohtaja tähän mukaan, vaikka voi vähän vastustustakin esiintyä, mutta sitten taklataan ne jutut ja sitä kautta saadaan sitten joka ikinen ihminen osallistumaan. Ja meidän näkökulmasta se, mitä Wellbeing Superstars tarkoittaa, niin joka ikinen ihminen voi olla oma elämänsä hyvinvoinnin supertähti ja se tarkoittaa meille kaikille eri asioita, vieläpä eri elämänvaiheissa. Eli sitten, mitä lähdettäisiin tuomaan kuvaan mukaan, kun me tullaan sinne tekemään, eli mitattavaa hyvinvointia ja työntekijäkokemuksen pitkäjänteistä kehittämistä. Siellä on kokonaisvaltainen hyvinvointi, työntekijäkokemuksen kehittäminen ja menestyvä liiketoiminta. Sitten kun nämä asiat futaa, niin kyllä sen jälkeen rupeaa ylinjohtokin miettimään, että no nyt pirulainen, tai tämä maksaa jotain, no voitaisiin me tähän kenties jotain investoidakin. Mutta se, että jos toivottavasti ei ainakaan tämä aika, mitä tässä käytetään yhdessä, niin mene teiltä hukkaan, mutta se, että mitä ikinä lähdettekin tekemään, lähdettekö meidän kanssa, totta kai kannattaisi lähteä meidän kanssa, mutta älkää oikaisko väärässä kohdassa. Eli tämä polku kannattaa kulkea joka tapauksessa läpi. Eli räätälöi se juttu, mitä oletkaan tekemässä, tee kehitys näkyväksi, osallista johto, sekä ylijohto pitää olla mukana ja lähijohto, että ei ainakaan niin kuin, että no ei tämä kuulu mulle. Niin sitten kautta on mahdollista ihan muutosjohtamisen oppikirjasta saada jotain aikaiseksi. Tee viestinnästä vastustamatonta, sitä pitää olla vähän niin kuin ajassa kiinni ja modernia, ja mehän tehdään teille kaikki valmiiksi. Eli teidän ei tarvitse näitä asioita ihan hirveästi käyttää panoksia, koska me ollaan niin kuin sisäinen ulkoistettu resurssi. Eli tavallaan, että me ollaan sieltä teidän sisältä käsin parhaimmassa tapauksessa tekemässä näitä juttuja, kehittämässä yhdessä teidän kanssa. Silloin te saatte myöskin niin kuin resurssin meiltä käyttöön, sekä ne työkalut että kaikki materiaalit valmiina. Sitten vaan käytetään niitä kanavia, mitä muutenkin käytetään. Sitten me ollaan valmiita lähteä liikenteeseen, pidetään kick-offi, ja tämä vie siis oikeasti ihmisiltä vaan 5 minsaa viikossa, ja sillä tämä kaikki taika tapahtuu, joka ikinen osallistuu, ja sen jälkeen sitten vaan ylläpidetään. Totta kai ei se mene näin yksioikoisesti, että nyt me polkastiin ja sitten se on niin kuin jatkuvaa menestyskulkua. Sitten meillä on ohjausryhmätoiminta, jonka kanssa me sparrataan koko ajan, että okei, mikä on mennyt hyvin, missä on kehitettävää ja jaetaan roolitus, että mitä me tehdään, mitä te teette, jotta me päästään taas seuraavalle portaalle. Puhuin aikaisemmin siitä, että tämä on kannattava investointi. No minimissään tämän verran, kun teitä nyt oli se 100 henkeä, niin tässä nyt on laskettu, että mitä se suunnin piirtein teillä tarkoittaisi niin kuin euromääräisesti.
Eli kyllä toi sitoutuminen ja tuottavuuden kasvu, sen funktiona, että ihmiset on sitoutuneita ja motivoituneena, niin kyllä me vähintään 1% vuodesta pystytään kasvattaa. Isot kansainväliset tutkimukset sanoo, että noin 20% jopa tuottavuutta voidaan ihan motivaatiota ja sitoutumista kasvattamalla niin kuin lisätä. Mutta jos edes 1% päästään, niin kuin laskennallisesti tuommoinen 107 tonnia tulee sieltä. Ja jos me halutaan vaihtuvuutta pienentää edes yhden henkilön, eli 1% verran, niin se tarkoittaa sitten ton verran. Ja toi euromäärä, mitä vaihtuvuus maksaa ja kustantaa, se kasvaa koko ajan, koska on vaikeampi saada uutta työvoimaa. Toi on laskettu noin suunnin piirtein niin kuin sen alimman arvon mukaan, mitkä isoimmat tutkimukset tuo, eli 9-12 kuukauden palkka, mitä se maksaa kaikki ne funktioineen, että uudesta ihmisestä tulee edes jonkun verran tuottava liiketoiminnan kannalta. Ja totta kai joo, siis niin kuin saikkupäivien vähentäminen ei tyypillisesti ole se lähtökohta, mitä lähdetään rakentamaan, mutta sekin tulee sitten hyvin tehtyjen toimien seurauksena. Ja jossain vaikka julkisillakin aloilla, niin kyllä tämäkin saattaa oikeasti olla iso niin kuin ongelma ja iso kustannuserä. Mutta se on sen hyvin tehdyn työn tuloksia, ei se, että lähdetään niin kuin vähentämään sairauspoissaolopäiviä. Eli arvio sitten vaikka niin kuin meidän tekemän 3 vuoden tuloksena niin pikkasen yli 500 000 euroa, ja tämä on siis liikevoittoa viimeisen viivan alle. Niin kyllä ton ottaa tosi mielellään joka ikinen johtaja ja omistaja sinne. Sinne tulee entistä tyytyväisemmät, motivoituneemmat, hymyilevämmät ihmiset plus menestyvämpää liiketoimintaa. Ja mistä palasista, mitä me lähdettäisiin seuraavaksi teidän kanssa sitten rakentamaan, niin me rakennettaisiin hyvinvoinnin vuosikello, johon sisällytetään ne kaikki toimet ja sitten vastuutetaan oikeat ihmiset oikealla tavalla. Ja mehän tosiaan, tämä saattaa tuntua sellaiselta, että että noin paljon pitäisi tehdä toimia, niin mehän lähdetään teidän kanssa sitten tätä rakentamaan. Ja teillä tosiaan tulee apukädet ja apuaivot ja me pystytään se kaikki kokemus, mitä meillä on monista kymmenistä toteutuksista eri aloilta sitten tuomaan teidän käyttöön mukaan. Eli se lähijohdon sparraus, kick-offi, tehdään sitä hyvinvoinnista työasia, otetaan se HR ja viestintä aktiivisesti mukaan, käynnistetään ohjausryhmätoiminta, eli teidän sisäinen pieni työryhmä, jonka käytännössä päähomma on motivoida sitä ylintä johtoa ja lähijohtoa ja niitä tiimiläisiä sitten, että miten tätä kehitetään. Ja totta kai se, että miten me tehdään tämä näkyväksi siellä teidän arjessa, mitä kaikkia materiaaleja siellä käytetään. Meillä on joka kuukausi siellä tämmöinen live tai webinaari tai podcasti, mitä me sitten mietitään seuraavassa vaiheessa, että mikä se teidän tapauksessa olisi järkevin, onko se joku noiden hybridimalli, mutta tavallaan joku syventävä osio. Ja sitten taas se viikon teema ja tehtävä, niin se on tosi kevyt. Lähtee kysymys edellä. Esimerkiksi niin, että meillä on nyt levo- ja palautumisen kvartaali menossa ja tämän viikon tehtävä on digivehkeä kiinni 9 illalla. Niin sitten että ihminen tavallaan kun näkee sen mistä tahansa screeniltä tai WhatsAppista tai Teamsista tai mitä ikinä sähköpostista, että käytetään niitä työn tekemisen välineitä, että ihmisen ei tarvitse ottaa yhtään appia käyttöön osallistuakseen tämmöiseen juttuun. Niin tavallaan, että mikähän ei ohita sitä tiimin keskustelua siitä asiasta, että ei taas oikasta, että jaettiin tieto, kyllä ne varmaan miettii. Ei niin, vaan että se, että digivehke kiinni 9 illalla. Jos nyt Aki ja Emmi on mun tiimiläisiä, niin sitten sana vapaa. Onko tämä ihan hölynpölyä vai voisiko tämä tuoda? Kokeillaanko me jotain tähän liittyen? Ja sitten muihin työasioihin. Et ei niin, että ensin puhutaan hyvinvoinnista ja sitten mennään työasioihin, vaan että ensin aloitetaan hyvinvointiteemalla ja mennään sitten muihin tärkeisiin työasioihin. Siinäkin se sanotus on tosi tärkeä. Eli hyvinvoinnin jaksamisen kehittäminen on meille tärkeä työasia, me halutaan panostaa siihen. Ja tähän liittyen, että se pysyy näin, meillä on jatkuvat työpajat, sparraus, tarvittaessa myöskin henkilötason tuki sitten ilman kynnyksiä. Ei tarvitse välttämättä puhua ammattiauttajalle ja pystytään tiettynä krediittipankkeina sitten ostamaan siihenkin lisätukea ja tavallaan sen tarpeen mukaan myöskin sitten kohdentamaan, että mihin kannattaisi käyttää enemmän paukkuja. Ja sitten se, että kun siellä on se työeläkeyhtiö ja työterveys ja tykypäivät ja kaikki muut, niin laitetaan ne kaikki näkyväksi sinne vuosikelloon. Sen jälkeen tästä on paljon helpompi viestiä ja tehdä tämä homma näkyväksi, että ihmiset ymmärtää, että mitä me ollaan tekemässä ja mitä milloinkin tapahtuu. No mitä nämä on aina kaikki kvartaalin kestäviä teemoja, tosiaan sen takia, että tämä rakennetaan liiketoiminnan ehdolla liiketoiminnan sisään, eikä niin, että tämä on siitä irrallinen juttu.
Jokainen jakso menee niin, että meillä on kick-offi 10 viikkoa, sisältöjä eli 1 otsikko per viikko, ja siellä on 1 tehtävä joka viikko, mistä keskustella, ja sitten meillä on yhteenveto, ja siitä muodostuu kvartaali. Eli jos näitä nyt 3-4, ja halutaanko me pitää joku lomakausi siellä mukana, niin mahtuu vuoteen, niin ei rupea ihan heti sit homma junnaa paikallaan. Kaikki materiaali on suomeksi ja englanniksi valmiina, ja me tehdään totta kai se viestinnällinen, niin kun, että toimitetaan teille siinä kanavassa, siinä muodossa niille ihmisille, jotka sitten helposti tosi vähällä kuormituksella voivat jatkolähettää sitten sen materiaalin myöskin teidän sisäisiin kanaviin. Että totta kai me sovittaessa lähetetään sähköpostia ja näin edespäin, että mehän tehdään se kaikki, mitä meidän on järkevä tehdä, mutta siihen pitää osallistaa myöskin teidän porukka. Ja sitten koko ajan sparrataan tosiaan siitä, että miten ne keskustelut on lähtenyt. Osassa tiimeistähän ne lähtee saman tien ja osa tiimeistä kaipaa sitten enemmän sparria siihen, että ei oikein ole löytynyt sitä oikeaa tapaa. Ja sitten se saattaakin naapuritiimistä löytyä ja sitten vaan törmäytetään. No vitsi, voitaisiin me kokeilla, toihan kuulostaa hyvältä. Ja sitten se helposti saattaa tosi helpolla lähteäkin sitten oikealle urille. Ja sitten se, että me yhdessä kehitetään, se hyvinvointi edellä on se tärkein juttu, mutta sitten meillä voi olla tehostusta tässä eri teknologioilla, että vaikka nyt Garminia ja Heija järjestelmää ollaan paljon käytetty siihen, että saadaan se henkilökohtainen näkymä plus sitten se yhteisöllisen hyvinvoinnin, tavallaan tietyt haaste edellä, mutta ei niin, että tämä on Heija Kamppis tai Garmin Kamppis, se ei ole niin kuin se juttu, mutta parhaimmillaan, jos teilläkin on pikkasen hajallaan se teidän porukka, niin kyllä me voidaan paljon sitä yhteisöllisyyttä ja oppia toisistamme uusia puolia sitten myöskin teknologian avulla. Ja sitten just, että kun on vaikka ollut väsynyt viimeiset 5 vuotta, ja sitten tuolla Garminin laitteessa on vaikka body battery, tai jos me käytetään first beatia tai energiatestiä, niin se, että ne tulokset menee oikeaan suuntaan ja se oma olokin korreloi samaan suuntaan, niin totta kai se teknologia voi vahvistua, että mä oon kulkemassa oikeaan suuntaan. Ja sitten me tuollakin nähdään tilastoja siitä, että okei, tämä koko hommakin on menossa oikeaan suuntaan. Mutta tärkeintä joka tapauksessa, että me sovitaan ennen yhteistyön aloittamista, että miten me mittaroidaan sitä, mitä me halutaan saavuttaa tällä kokonaisuudella ja mihin arvoihin päästessä me ollaan tyytyväisiä. Ja missä kohtaa tavallaan meidän pitää reagoida asioihin, jotta ei käy niin, että me ollaan tehty vaikka 2 vuotta ja sitten, ei me olla kyllä saavutettu yhtään sitä, mitä me lähdettiin niin kuin hakemaan. No todennäköisesti silloin meillä on ollut ihan väärät mittarit. Eli se justiinsa, että valitaan sitten oikeasti tämän yhteistyön kannalta myöskin ne oikeat mittarit. Ja toki niin kuin kevyempiä välineitä, vaikka palautumisen riskianalyysi, henkisen hyvinvoinnin riskianalyysi, unikyselyä. Totta kai jos siellä on vaikka jotain työsuhdepyörää ja niitä virikeseteleitä, niin nekin on kaikki siis oivia tehostuskeinoja. Mutta se on ihan vuoren varmaa, että kaikki niitä ei käytä. Eli se ei voi olla se yhteinen juttu. Ja mitä me lähdetään taas seuraavana kehittämään, tämä on enemmän semmoinen insight, niin ensi vuoden alusta saakka meillä on myöskin sitten seuraavan tason, tämmöistä järjestelmää ei maailmassa ole vielä olemassa, eli pystytään yhdistämään tuolta ylhäältä tulee teidän yrityksen data, niin kuin sopivat arvot sopivissa muodoissa, vasemmalta reunalta tulee tutkimusdata ja me ollaan myöskin lähdetty nyt tutkimaan itse niitä asioita, mitä ei vielä tarpeeksi hyvin tiedetä, eli vaikkapa nyt sitten liikunnan lisäämisen merkitys ihmisen sitoutumiseen meidän työpaikkaamme, niin sitten sen jälkeen siitä tuleekin kiinnostavaa siitä liikunnan lisäämisestä, kun se vaikuttaa erittäin suoraviivaisesti ja relevantisti siihen liiketoiminnan kehitykseen. Ja piirretään nyt tuonne ns-pehmeämmät arvot, että miten hyvinvointi jaksamisen lisääntyy ja sitten myöskin sen vaikutukset suoraan talouteen. Sitten me saadaan sieltä raporttia pihalle sekä teille että sitten myöskin niin kuin tuonne tutkimusmaailmaan. Ja toisessa vaiheessa, sitten kun me ollaan saatu tämä tehtyä, ja tosiaan tämän version on tarkoitus olla valmiina alkuvuodesta 2024, niin sitten me ruvetaan tuomaan myöskin tuolta yksilödataa sitten tänne, että pystytään tarkentamaan olemassa olevista lähteistä. Et edelleenkään, täsmennän sitä, sanon varmaan 3. kerran, että ihminen osallistuu hyvinvoinnin kehitykseen, niin hänen ei täydy ottaa käyttöön mitään appia ja mitään laitetta, koska jos se näin olisi, niin silloin me menetetään jo niin kuin tosi monta 10% ihmisistä. Mutta se, että sitten ihmiset voi valita vaikka, että mitä ne käyttää, ja sitten siitä tulee entistä relevantimpaa, jos käyttää vaikka nyt Garminin kelloa ja seuraa sitä body batteria, että mihin se henkinen fyysinen kuormitus ja henkinen fyysinen palautuminen johtaa. Tässä pikkasen meidän kumppaneita, tuossa on noista kumppaneista ylärivillä jo puhuttukin, mutta tässä nyt on totta kai tosi pieni otanta
vasemmalla palstalla sitten pikkasen yritysmaailman referenssejä, keskimmäisellä vähän tuolta julkiselta puolelta ja oikealla puolella sitten KV-sektorilta. Ja isoin kansainvälinen asiakas työllistää 45 000 ihmistä 107 eri maassa. Eli ei se skaalautuminen tai semmoinen, niin kuin, että no me ollaan nyt aika hajautettuna, niin ei tätä pysty tekemään, niin kyllä pystyy. Että siinä me ollaan juuri oikea kumppani. Esimerkiksi teidän kokoiselle organisaatiolle kuitenkin 100 ihmistä ja monessa eri toimipisteessä, niin aika kalliiksi tulee kehittäminen, jos aina pitää ihmiset tuoda tiettyyn paikkaan ja sitten voidaan tehdä yhdessä jotakin. Niin semmoisen varaan myöskään se yhteinen kehitys ei voi pelkästään tulla. Ja tosiaan sitten, jos teillä on kesäpäiviä, pikkujouluja, mitä tahansa, niin otetaan ne osaksi mukaan tätä juttua ja otetaan vaikka 10 minuuttia sieltä, että käydään läpi tätäkin juttua, niin taas kerran joka ikinen palanen sieltä tulee entistä niin kuin merkityksellisemmäksi myöskin tämän hyvinvoinnin rakentamisen kannalta. Tässä muutamia tarinoita meidän olemassa olevilta asiakkailta. Muun muassa Sony Musicin kanssa ollaan tehty yli 5 vuotta, eli ei ole sielläkään jäänyt ihan niin kuin polkea paikallensa. Ja totta kai me ollaan käytetty sit paljon eri työkaluja, vaikka tämmöisellä pidempikestoisella, että siellä on ollut Heija ja Garminia ja Firstbeatia, energiatestiä, riskianalyysiä ja jne. Mutta tavallaan kuitenkin se yhdessä kehittäminen siellä on ollut se lähtökohtaisesti se ydin, mitä koko ajan sen kanssa jumpataan. Ja totta kai ihmisiä tulee ja menee ja näin edespäin, johtajiakin vaihtuu, niin aina sitä tarvii tavallaan vähän niin kuin käynnistää uudestaan, kun se pikkasen kumminkin niiden vetureittenkin mukaan sitten muotoutuu. Ja tuossa sitten parista muustakin niin kuin meidän asiakkuudesta tarinoita. Näitä onneksi on kertynyt vuosien varrella jo aika paljon. Ja tuossa mitä laskeskelin nyt sitten niin kuin vähän budjetäärisesti myöskin näitä paketteja, eli esimerkiksi Superstar Lite, eli aina sisältyy konsultointi, meidän tekemä työ, ne tavoitteet, raportit meidän tekevänä. Tosiaan tässä saattaa kuulostaa, että on paljon ranskalaisia viivoja, mutta älkää välittäkö siitä. Eli tavallaan kun te saatte ne resurssit käyttöön, niin me tehdään teille nämä kaikki valmiiksi. Ja totta kai, mutta se ei ole niin, että hyvinvointia ja sen kehittämistä ei voi kokonaan ulkoistaa, mutta me sparrataan ja tuodaan sitten tosi paljon sinne työkaluja. Sinne tulee tosiaan se kuukauden webinaari live podcasti, viikon teematehtävä, tosi kivassa näyttävässä muodossa, joka on helppo jakaa, digitaalinen seinämateriaali, eli tavallaan sen pystyy sitten tosi helposti, kun mietitään sitä, että miten teidänkin toimipisteissä ja sitten niillä, jotka tekee etänä, miten tämä tehdään näkyväksi. Ja tämä yhteinen viestintä ja sen tuki, koska useimmiten taas niin kuin sisäinen viestintäkin on sellainen pieni kompastuskivi, että se pitää ainakin käydä läpi, että se ei ole sen homman esteenä. Sitten taas eniten, mitä tällä hetkellä menee, niin että me saadaan tavallaan, että okei, se Wellbeing Superstars tarkoittaa eniten sitä, että jokainen voi olla oma elämänsä hyvinvoinnin supertähti, mutta me pystytään ottaa myöskin sitten joku tämmöinen pikkasen lisää mielenkiintoa tuova taho tähän mukaan, tai sitten vaihtoehtoisesti rakentaa erilaisten keynotien niin kuin avulla tästä entistä vielä mielenkiintoisempi, vaikuttavampi kokonaisuus. Joka tapauksessa, että oli mukana tai ei, niin tehdään tästä mahdollisimman mielenkiintoista ja relevanttia, johon ihmiset osallistuu mielellä. Tuolla Superstar-paketin mukana tulee johdonvalmennusta ja sparrausta ympärivuodesta ja tehokeinoja voidaan miettiä enemmän ja sitten nämä riskianalyysit ja raportit, niin pystytään jopa niin kuin, vaikka palautumisen ja henkisen hyvinvoinnin riskianalyysin nyt tuohon esimerkiksi hintaesimerkkiin, niin pystyttäisiin jo sisällyttämään koko teidän porukalle. Ja hyvinvoinnin muutosjohtaminen tulee niin kuin vähän isommassa merkityksessä sitten mukaan myöskin tässä kohtaa, että totta kai kun me pystytään käyttämään enemmän meidän työaikaa tähän juttuun, niin silloin me pystytään myöskin sparraamaan teitä sitten enemmän. Ja myöskin tämmöiset niin kuin fyysiset hyvinvoinnin seinämateriaalit. Ja tuolla oikealla reunalla sitten meillä on tämä Superstar niin kuin henkilökohtainen puoli. Ja teillä nyt kun mitä kuulostelin tuossa, niin ei välttämättä sinne henkilökohtaiseen valmennukseen ainakaan koko ryhmän osalta mennä, mutta sinne pystytään sitten rakentamaan joko niin kuin Firstbeatin avulla tai millä tahansa niin kuin henkilökohtaisella sparrauksella tai miten ikinä se meneekään, niin kuitenkin henkilökohtaiset tavoitteet, valmennustulokset, pienryhmävalmennusta. Ja sitten vaikka nyt eläkeyhtiön tuki kuulosti siltä, että ette ole ainakaan täysmääräisesti sitä käyttänyt, niin edelleenkin kun se on suunniteltua, kohdennettua ja riskiperusteista, niin eläkeyhtiö pystyy 50% tukemaan sitten tämän kaltaisia toimenpiteitä, niin siinä tyypillisesti sitten se niin kuin vähintään kohdennettu jollain tavalla toiminta toimii paremmin. Ja tässä nyt sitten vielä esimerkkejä, on siellä allekirjoittanutkin ja sitten toi Helanderin Aki,
meidän tiimistä, mutta tuossa on sitten vähän tuolta niin kuin tuore diilivoittaja Keskitalon Aki ja sitten olympiavoittaja hiihdon maailmasta Sami Jauhojärvi, niin tämän kaltaisia ihmisiä sitten sinne voi ottaa joko lyhyemmäksi aikaa tai pidemmäksi aikaa mukaan kulkemaan. Puhutaan siitä sitten seuraavassa vaiheessa lisää. Ja minkä näköisiä keynoteja, asiantuntijaluentoja tai sitten, että minkä näköisiä tyyppejä voidaan ottaa sinne mukaan kulkemaan matkaa vähän pidemmäksi aikaa, niin tuossa siitä esimerkkejä. Ja totta kai, kun siis pidetään esitystä, nyt mä oon täällä paasannut vain itse, niin kannattaa osallistaa ja kysyä, että mitkä näistä teemoista tuntuisi niin kuin kiinnostavimmilta ja mahdollisimman paljon tavallaan, että no miltäs tämä tuntuisi, onko tämä teidän juttu. Niin kun, jos se nyt ihan joka slaidin osalla, mutta tavallaan kysyä joku täsmentävä kysymys, onko tämä sun mielestä näin, me koetaan tämä tällä tavalla. Niin silloin se vuorovaikutus, totta kai kun on haastateltu, se on jo saatu se ketsuppipullo auki, mutta tavallaan sitten niin kuin saadaan koko ajan täsmennettyä, terävöitettyä sitä, että mitä me kerrotaan, mitä haastetta me ollaan niin kuin ratkaisemassa ja millä keinovalikoimalla. Ja tässä tullaankin sitten niin kuin kiitoksien paikkaan niin kuin esityksen muodossa. Nyt mä heitän sitten mikin takaisin Akille, eli mitäs sitten, mitkä olivat tärkeimpiä juttuja sitten, että kun ollaan spiikki vedetty, niin sanotaanko, että goodbye vai pitikö vielä jotain muutakin tapahtua? Kiitos Antti inspiroivasta puheenvuorosta, että tässä on paljon opittavaa itse kullakin. Joo, eli nyt kun meillä on sitten tässä meidän yritysesittely pidetty, niin sitten seuraavana siinä meidän tässä tapaamisen rakenteessa oli tosiaan se johtopäätökset ja seuraavan stepin sopiminen. Ja se yleensä alkaa sillä, että kun meillä on siinä budjettisivu auki, niin aletaan vähän kyselemään, että minkälaisella aikataululla tässä päätöstä ollaan tekemässä ja minkälainen se päätöksentekijäporukka on ja minkälainen se budjetti voisi olla, niin niillä 3 kysymyksellä pääsee jo sitten aika pitkälle siinä niin kuin tässä miettimisessä, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Mutta oleellista on se, että sinne kalenteriin saataisiin joku merkintä sitten, että me ollaan lähetetty sinne tapaamisen materiaalit ja luultavasti jopa tarjous sitten sinne perään, niin että milloin sitä käsitellään. Ja tässä mä haluaisin nostaa sen esiin, että yritetään saada se siihen 2-3 viikon päähän siitä ensimmäisestä tapaamisesta, koska muuten se asia menee sitten uusintaraiteelle ja tulee pitkä esittely uudelleen sitten seuraavassa tapaamisessa, niin yritetään pitää ne tapaamisvälit sillain suht kompakteina. Tuohon vielä lisäyksenä, että tavallaan niin kuin mikä mun mielestä on hyvä kysymys, että koska me ollaan auttamisbisneksessä, niin miten mä voisin auttaa sua tuossa, että jos tämä tuntuu kiinnostavalta niin kuin sä sanoit, niin onko jotain, mitä mä voin tehdä auttaakseni sinua nyt tämän asian eteenpäin esittämisessä? Että tyypillisesti vaikka se, että mennään johtoryhmään esittelemään vaikka 10 minuutiksi ja otetaan sitten kysymykset sieltä vastaan suoraan, niin heillekin tulee kokemus, että okei, kukas tätä tulisi oikein meille tekemään, niin minkä näköinen kumppani tämä voisi olla, kun kumminkin strategisesta kumppanuudesta tuossa puhutaan. Niin tyypillisesti taas, koska vaikka nyt HR-ihmiselle, niin saattaa olla jopa haastavaa lähteä esittämään asiaa, koska hän ei välttämättä ole ollenkaan oikea ihminen viemään tämmöistä projektia eteenpäin, eikä hän tunne välttämättä, että hänen osaaminen siihen riittää. Niin tavallaan sitten, että hän saattaa kokea, että hän joutuu hankalaan rakoja vastaan kysymyksiin, josta hän ei ymmärrä tarpeeksi. Niin sitten taas, että miten minä voisin auttaa sinua nytten tässä teidän päätöksenteossa. Ymmärrän, että sieltä voi tulla ei, mutta ei-vastaus on kyllä-vastauksen jälkeen seuraavaksi paras vastaus. Niin sanoa senkin ääneen, että en mä halua kuluttaa sun aikaa, enkä kyllä munkaan aikaa. Mutta jos tämä tuntuu kiinnostavalta ja relevantilta, niin totta kai sit yhdessä viedään eteenpäin, jotta saadaan sitten niinku se päätös jossain muodossa, mutta oikeilla perusteilla muodostettua teidän yrityksessä. Kyllä, ja tuohon sitten vielä toinen yleisesti käytetty metodi tässä, jos ei päästä sinne johtoryhmään sitten esittää sitä asiaa, mutta siellä johtoryhmässä sitä asiaa käsitellään, niin voisiko olla sellainen 2 minuutin selitysvideo, että minkälainen se meidän konsepti nyt sitten on ja ne main pointit siihen.
Oliko muita kommentteja nyt tähän vaiheeseen? Emmi voisi hummata Aki ja Antin jorinat. Niin kuin Aki sanoi, niin tosi hyvä esitys ja paljon niin kuin uutta opittavaa. Ja, itselle ehkä muutamia kysymyksiä jäisi mieleen, mutta mun pitää valitettavasti poistua. Niin otetaan ne vaikka erillisellä videolla sitten. Joo. Mutta eiköhän me voida tämä setti päättää tallennuksen osalta tähän ja sinänsä niin toivottavasti kun tämän katsoit, niin tästä oli sinulle apua. Aki haluaa sanoa viimeiset sanat. Joo, eli koska meistä budjettia kysytään ja yritetään sitten mallata se meidän oma tarjous siihen sisään sillä, että sillä on mahdollisuuksia mennä lävitse, niin meillä on toki ne joitain hinnoittelun suuntaviivoja, missä yritetään pysyä, mutta sitten se ajatus, että jos molemmilla on tahtotila, niin tehdään siitä oikeasti mahdollinen sille asiakkaalle, niin sitä ajatusmaailmaa on hyvä sitten asiakkaan kanssa sparrailla. Mutta kiitos tästä ja ei muuta kuin kivaa opettelua tähän myynnin maailmaan. Kiitos, mä lopetan tallennuksen. Yes, kiitos.